Want to see that kind of stuff? Oh, stop it already. I don't want... Jugi, eikös tuo blondikin osunut sinua koulussa? Juu, ja nyt haluaa minua peppun ja vie korttisi. Ai sen kortin. Juoko. Ilautan vähän. No, ei tästä voi kieltäytyäkään. Tässä, en näytä tätä kaikille, sillä rakastan kuin pikkuveitikkaani. Täältä tulee minun henkilökohtainen sinisieni. Hei, sehän näyttää ihan isoäidiltäni. Anna Marjakkoni takaisin! Älä vie sitä, ei! Lisäpoliisit tulee, pojat. Kuulkaas. Tänä iltana ei tuu pakkeja. Hei James, missä mun Viagrat on? Mä ajan pinkki auto, en mä tiedä herra kaivaa. Juki voi varmaan ottaa ne. Ark, mä näytän sille pikku kakarolle. Viedä päättäisi. Jugi, taidan olla raskaana. Olen todella epätoivoinen. Jugi, anna anteeksi. Petin. Juki, lisäpoliisi on jo siittänyt. Kato, se on kaivaa. No hei pupu, vedetäänkö Digimon accentilla? Tosiaan meillä on papan kanssa pienet panokset pelissä. Juki, ei noin kovaa. Tomo Finland voi kuulla. Sinä raiskasit, Kickban. Minä otin vain sen, mikä minulle kuului arvokkaamman kortin. Pyhä Sylvi! Sylvi oli äitini, ota hänet. Kun en pidä kuolleista. Kohta minäkin olen kuollut. Jos et pelaa korttipeliä tuon pojun kanssa, Jugi. Tämä herkkä hetki käynnisti minut. Haluan muuten lapsesi. Sitä! Aita papat meille, me kyllä aidellaan se. Minä olen koira. Pop, pop, pop. Steroideja. Hienoinen. Pop, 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 pop. Kaivaa. Pop, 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 pop. Ich bin Hitler. Kaivaa, olen vain sepä transvestiitti ja sun teinipojan ruumissa. Sen takia menetät 200 elämäpistettä. Aita käydä metsässä. Koska tämä on korttipeli. Pelaan kortin, jossa on Pellen kuva ja Pelle ilmestyy lootusasennossa kentälle. I will summon myself and will kill you too. Tämäpä kiintoisaa, en olekaan ennen nähnyt japanilaisia transvestiitteja. Mutta minähän olen egyptiläinen. Voi niitä lapsia Aldin leikkiä. Rasputinin mustan pallon kirous! David Janet, I love you. Vedänpä tässä käteen, eiku siis kortin. Ja sitten mä huijaan ja nostan uuden kortin, koska en mä tiedä, mutta tää hieno DTM-liike on aika cool. Kaivaa. Kutsun Kaija Urhean soturin tappamaan sut. Haha. Perhana. Huijausta, en mä kuole. Minun rakas sinisilmäinen valkoläikäärmeen tuhoaa sinut, Kaijasi ja Faijasi. Saatan, eihän tässä pysty ajatellakaan. Mitä? Se on pappaa. Kaikilla tässä pelissä on tarkoituksensa, jopa vittukaljakellunnan harrastamisella. Minullakin on ollut ongelmia. No perse. Jugin ruumissa oleva kettu kuuntelee ja pelasta minut. Liimaa vain kortit yhteen. Pappa, älä mene, pyhä pappa, älä kuole. Jos en voita kaivaa, en saa enää koskaan pappaa takaisin. Mitä minun pitäisi tehdä, pappaa? Kukaan ei ole onnistunut koskaan käyttämään näitä 5 korttia. Tai siis liimaamaan niitä yhteen, mutta siis...
5 korttia? Mitä 5 korttia? En minä tiedä. Tämä peli on perseestä. Minulla on pakka, mutta ei siinä ole mitään 5 korttia. Käytän jedivoimaa! Minä torjun sen kalliilla laserdildollani. Design by Stefan Lindfors. Oh my, I like it. Mutta Kaiba rakas, tuhosi on tullut, kun sinä töin pappani tuoksun tähän ex-tuoksuun. Ha ha ha! Voi kettu, mikä haju! Isäni on nopea huoli. Hellfire's Rage! External Flame! Tuntuuko nyt narsassa kaivaseni? Kyllä tuntuu. Ja hyvältä tuntuukin, ja täältä tulee lisää. Mielenmurskaus. Paloiksi. Hän herää! Hän herää! Käytän jedivoimaa. Minä torjun sen Ups.